Näin. Hei kaikki, minun nimeni on Juuso Ville Gustafsson ja olen Suomalaisuuden liiton toiminnanjohtaja ja haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän meidän tilaisuuteen. Tänään meillä on ilo saada vieraaksemme suoraan etäyhteyden välityksellä Berliinistä vapaa toimittaja ja tietokirjailija Pertti Rönkkö. Pertti on ollut vuosikausia suomalaisten silminä ja korvina Berliinissä ja muualla Saksassa. Hänet tunnetaan toimittajana, kirjailijana sekä suositun havaintoja Saksan maalta Facebook-sivun pitäjänä. Viime vuonna hän julkaisi Saksaa käsittelevän kirjan Viidennen valtakunnan vieraana. Näkyy tässä, toivottavasti näkyy tekstit oikein päin. Eli Viidennen valtakunnan vieraana kirjan, josta Pertti meille ehkä jotain tänään saattaa kertoakin. Ja ennen kuin annan vuoron Pertille, niin vielä muutama sana illan tilaisuuden etenemisestä. Eli aluksi kuullaan Pertin raportti Saksasta, jonka jälkeen meillä on sitten aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Eli jos teille tulee mieleen joku kommentti tai kysymys, niin kirjoittakaa ylös tai pitäkää mielessä, niin otetaan kysymykset ja keskustelu sitten Pertin raportin jälkeen. Mutta tässä vaiheessa minä annan puheenvuoron Pertille. Eli Pertti, tervetuloa ja ole hyvä. Kiitos sinulle, kiitos teille kaikille. Kiva, että siellä on joitakin kuuntelijoita ja katselijoita. Ja toden totta täällä Berliinin keskustassa olen ja täällä on syksyinen päivä, vettä sataa ja lämpötila 15 astetta. Mutta nyt sitten itse tähän asiaan. Olen itse ollut täällä Berliinissä tai Saksassa vuodesta 1995 lähtien vapaana toimittajana, itse tänne itseni lähettämänä etsimään töitä. Oli vähän lukkarirakkautta Saksaan, koska olin lukenut pitkän Saksan ja tehnyt Saksasta juttuja muun muassa Ylelle, monia, ja muille lehdille ja julkaisuille ja erilaisille julkaisuille ja erilaisille tahoille. Ja kun sitten olin free Suomessa, niin ajattelin lähteä kokeilemaan siipiä, niin tänne lähetin itseni Saksaan ja siellä olen edelleenkin ihmettelemässä joka aamu 29 vuoden jälkeen, että aivan ihmeellinen maa, että miten tämä pysyy pystyssä. Nimittäin ihan oikeasti niin tämä hämmästyttää päivä toisensa jälkeen, että mikä oikeastaan niin kokoaa tätä Saksaa, mikä pitää tätä kasassa. Ja nyt aivan viime aikojen huomio on kyllä se, että Saksa on kyllä pahassa jumissa. Aivan viimeinen uutinen, just aivan tuore uutinen tuolta Thüringenistä, josta ehkä joku seuraskin oli pari viikkoa sitten osavaltiovaalit, jossa tämä vaihtoehto Saksalle puolue, AfD-puolue, joka on osittain luokiteltu täällä, kotimaan tiedustelu- ja sisäministeriö luokitellut osittain äärioikeistolaisiksi, osittain ei. Siis tämmöinen vanha kristillisdemokraattisen puolueen jatko, Kohlin aikainen, tai jos verrattaisiin, jos joku muistaa vielä Bayerin kristillissosiaalisen unionin CSUn, Straussin, vahva saksalainen poliitikko, niin AfD sijoittuisi ehkä hänestä hieman vasemmalle. Mutta Saksassa tämä poliittinen kartta on vähän erilainen ja maisema Suomessa, ja täällä verrataan asioita eri tavalla kuin mitä me ollaan totuttu vertaamaan Suomessa. Mutta mä näytän teille yhden kuvan, mikä kertoo vähän siitä, missä juuri tällä hetkellä mennään. Mä käännän tätä kameraa tonne. Tässä on ihan muutaman minuutin takainen kuva. Bild-lehdistö, joka on Saksan suuri sanomalehti ja seuraa kaikkea hyvin tarkasti. Sillä on 1 miljoona levikki ja se säätelee vähän niin kuin tämän valtakunnan ja liittovaltion puheenaiheet. Ja nyt se on tuolla Thüringenissä, Erfurtissa, jossa siis oli nämä osavaltiovaalit 2 viikkoa sitten, jossa AfD-puolue sai yli 30% äänistä, siis kolmanneksen, ja on tällä hetkellä siis ryhmittäin suurin puolue. Mutta kun kukaan muista näistä puolueista, kristillisdemokraateista ja myöskin tänne osapäiville nousseesta Bündnis Sarah Wagenknecht-puolueesta, joka Sarah Wagenknecht oli aikaisemmin vasemmistopuolue Linken ryhmäpuheenjohtajana liittopäivillä, mutta hän perusti nyt oman puolueensa, Bündnis Sarah Wagenknecht, ja he saivat nyt ensi kerralla, nousevat sinne myöskin 12, katson täältä Thüringenissä, 16% osuudella nousivat myöskin sinne maapäiville. Nyt käydään kisaa siitä, koska perinteisesti ja ohjeen mukaan täällä Thüringenissäkin ja kaikissa muissakin osavaltioissa se puolue, joka on saanut eniten paikkoja tänne maapäiville, voi valita
myöskin maapäivien puhemiehen. Ja nyt kun kaikki muut puolueet, myöskin tämä uusi vasemmistopuolue, kaikki ovat muodostaneet kansanrintaman tätä vaihtoehto Saksalle puoluetta vastaan, niin nyt on koko päivä käyty Thüringenin maapäivillä keskustelua siitä, että voidaanko AFDn, siis tämä parjaton AFDn edustaja äänestää maapäivien puhemieheksi. Ja kaikki muut puolueet yrittävät estää sitä eri tempuilla koko päivän minuutti minuutilta. Ja nyt tilanne on se, että tuo Bild-Zeitung, joka käytti tätä tunnettua saksalaista nuijaa, Nazi-Vergleich, siis riitelyä Thüringenin maapäivillä, nazi-vertailu, joka tarkoittaa sitä, että eräs kristillisdemokraattisen puolueen maapäivän edustaja syyttää tätä AFDn edustajaa nyt natsiksi, koska hän ei hyväksy sitä, että nämä muut puolueet yhdessä ovat muodostaneet rintaman AFDtä vastaan ja haluavat valita oman edustajansa vastoin kaikkia parlamentin sääntöjä puhemieheksi. Ja tämä on nyt niin pitkälle mennyt, että natsinuija huiskahti, niin kuin täällä usein silloin, kun halutaan lopettaa keskustelu tai leimata joku. Ja nyt tämä menee nyt pikakäsittelyyn perustuslakioikeuden tänne Saksaan, joka joutuu tekemään ylihuomiseen mennessä päätöksen siitä, että miten tämä puhemiesongelma nyt siellä Thüringenissä ratkaistaan. Sama ongelma liittyy näihin moniin muihinkin tai kahteen muuhunkin itäisen Saksan osavaltioon. Vaalithan oli myöskin Brandenburgissa viime sunnuntaina ja samaan aikaan kuin Thüringenissä oli myöskin Saksenissa, jossa myöskin tämä AfD-puolue oli hyvin menestyvä. Saksenissa se oli myöskin suurin puolue. Ja samaan aikaan ja Brandenburgissa nipin napin jäi demarien jälkeen sitten toiseksi suurimmaksi puolueeksi. Demarit voittivat siitä hyvästä, että tämä kertoo saksalaisesta sekasorrosta ja politiikasta todella paljon. Kristillisdemokraattisen puolueen johto sieltä Saksanista käsin suositteli brandenburgilaisille demareille, älkää äänestäkö kristillisdemokraatteja, vaan äänestäkää sosiaalidemokraatteja, jotta sosiaalidemokraattinen pääministeri Voitke voisi jatkaa vielä enemmistöllään pääministerinä ja AfDstä ei tulisi suurinta puoluetta. Ja näin sitten runsaalla prosentilla demarit voittivat, kun kristillisdemokraatit äänestivät sosiaalidemokraatit. Sitä kertoo saksalaisesta politiikasta paljon. Tässä vaikuttaa historia, tässä vaikuttaa tämän hetken tilanne, johon liittyy myöskin aivan viimeinen uutinen tältä päivältä. Siis vihreiden puolue, vihreäthän istuvat täällä hallituksessa demarien ja liberaalien mukana Olaf Scholzin hallituksessa. Ja vihreiden puolueen johtokaksikko ilmoitti eilen eroavansa vaalitappion jälkeen. He saivat rökäletappiot sekä Thüringenissä että Saksanissa, että sitten viime sunnuntaina Brandenburgissa ja kaikissa muissakin vaaleissa, 8 viime vaaleissa vihreiden kannatus on mennyt näin alas ja Eurooppa-vaaleissa. Ja nyt sitten siis ne vihreät, jotka tähän asti ovat olleet todella menestyvä puolue täällä Saksassa, kun vihreä liike on täältä lähtenyt liikkeelle ja se on ollut valtava kannatus ja menestys, kaikki nämä ilmastonmuutokset ja sähköautokampanjat ja tuulivoima ja atomivoiman alasalo, kaikki ne ovat olleet vihreitä aloitteita, vihreät ovat olleet katalysaattorina. Ja nyt kuitenkin kävi, että kansa näyttää vihreät hylkäävän, niin kuin kävi Brandenburgissa, Thüringenissä ja Saksanissa. Ja eilen vihreiden puolueen johto ilmoitti eroavansa. Puoluekokous on marraskuun puolivälissä, jolloin valitaan uudet johtajat. Mutta vihreän puolueen nuoret, Grüne Jugend-osasto, ilmoitti koko johtokunta eroavansa tänään. Ja samaan aikaan he päättivät myöskin erota koko vihreästä puolueesta ja perustaa uuden puolueen, tämmöisen vasemmistolais-vihreän puolueen, että täällä on kyllä joka rintamalla todella paljon käynnissä. Mutta nyt sitten näihin myöskin vähän siihen, että miten historia vaikuttaa tähän Saksan elämään. Se vaikuttaa siis todella aivan hirvittävän paljon. Tässä tuli tämä Thüringenin ja Saksenin ja Brandenburgin ongelmavyyhti käsitellyksi. Näissä kahdessa muissa osavaltiossa, Saksenissa ja Brandenburgissahan tulee tietenkin tämä sama ruljanssi esiin kuin nyt, mitä käydään juuri näillä hetkellä Thüringenissä. Eli AfD-puoluetta ei haluta mukaan, koska se on äärioikeistolainen ja oikeistolainen puolue, ja se sotkee vanhojen puolueiden kuviot, ja sitä ei haluta mukaan. Se on myöskin liittopäivillä, jossa se istuu siellä hyvin vahvasti oppositiossa, niin on siellä samalla tavalla on niin kuin syrjäytetty, että AfD-puolue vastoin kaikkia sääntöjä
AfDn puolueen edustajaa ei ole päästetty istumaan sinne puhemiehistöön. AfD ei ole saanut varapuhemiehen paikkaa vuodesta toiseen. Aina muut kaikki puolueet yhdessä tyrmäävät. Vähän niin kuin DDR-malliin, silloin kaikki yhtä vastaan. Se sama nyt näyttää toistuvan täällä Uudessa Saksassa. Saksa on huonossa jamassa tällä hetkellä. Talous menee alaspäin. Juuri äsken luin tuoreemman talousennusteen. Luvataan ensi vuodeksi taantumaa. Pari päivää sitten Volkswagen autoteollisuus on tietenkin vahva täällä, työllistää paljon ihmisiä ja tietenkin kansantaloudellisesti valtavan suuri ja vahva voimatekijä Saksassa ollut aina, mutta tämä vihreiden sähköautokampanja plus EU on aiheuttanut sen, että näitä polttomoottorilinjoja on pistetty kiinni. Samaan aikaan sähköautot eivät ole menneet alkuunkaan niin hyvin kaupaksi kuin kuviteltiin. Valtiolta on rahat lopussa, valtio ei pystykään tukemaan näitä sähköautojen ostajia sillä tavalla, kun oli luvattu, ja kaikki menee alas kuin lehmän häntä, joka tarkoittaa sitä, että plus Kiinasta tulee sähköautoja paljon halvemmalla kuin mitä saksalainen teollisuus ikin maailmassa pystyy tuottamaan. Koko tämä tilanne on sekä Saksan, Euroopan että globaalilta kannalta, niin kuin Saksan kannalta, tähdet todella huonossa asemassa. Ja se esimerkiksi sitä, että Volkswagen, joka on siis Saksan ja taitaa olla ihan maailman suurimpiinkin kuuluva autokonserni, tehdas Volkswagen, kaikki Audit, YM, Porsche, niin ilmoitti, että nyt on sillä tavalla, että rahat on lopussa, autot ei käy kaupaksi. 30 000 työpaikkaa on tässä maassa nyt vaarassa. Plus osa Volkswagenin tehtaita ollaan sulkemassa, ja siinä on kova kiista tulossa nyt sitten työntekijöiden kanssa ja ammattiyhdistysliikkeen kanssa. Tänä aamuna kuitenkin ilmoitettiin, että Saksan metallityöväenliitto, joka siis edustaa näitä auton rakentajia, vaatii kuitenkin samaan aikaan 7% palkankorotusta. Että tässä on monenlaisia tekijöitä mukana. Samoin täällä on metallialalla yleensä terästeollisuus kärsii korkeasta energian hinnasta, kun halpaa kaasua ei tullutkaan enää Venäjältä, niin silloin nämä paljon kaasua ja energiaa tarvitsevat teollisuusalat, kemia ja terästeollisuus ovat kärsineet valtavia asioita. Juuri äsken luin uutisen täällä, että BASF, joka on Ludwigsburgissa maailman suurin kemialan konserni, on vähentämässä nyt työpaikkoja ja ajamassa alas osaa teollisuuttaan ja joitakin osia, koska energia on tässä maassa niin todella kallista. Se kallistui Ukrainan sodan ja siihen liittyvien sanktioiden vuoksi niin kuin todella korkeaksi. Ja sama tietenkin koskee kotitalouksia, koska yli puolet Saksan kotitalouksista lämpeni aikoinaan tällä venäläisellä kaasulla. Ja nyt sitä tuodaan sieltä ja täältä ja vähän huonolla menestyksellä. Ja tuulimyllyt pyörivät silloin, kun on tuulta ja aurinko, tuottaa energiaa, kun se paistaa. Ydinvoimalat on suljettu ja hiilikaivoksia on otettu sen sijaan tässä ympäristönsuojelun esimerkkimaassa käyttöön. Myöskin ruskohiilikaivoksia täällä itäisessä Saksassa, Berliinistä etelään. Niitä on otettu uudestaan käyttöön, mikä näkyy muun muassa siinä, että junaliikennehän täällä on totaalisesti sekaisin. Siis Saksan rautatiethän oikeastaan ei ole koskaan aikataulussa ollut enää pitkään aikaan. Ja yksi tekijä on tietenkin se, että infrastruktuuri tässä maassa, sillat, just varmaan luitte lehdistä, oli Dresdenin keskustan ylimenevä silta romahti tässä pari viikkoa sitten, puolet siitä, ja samanlaisia siltoja, jotka on niin kuin, joille on laitettu painorajoituksia, on täällä tuhansia. Siis infrastruktuuri on menossa alaspäin hurjaa vauhtia, koska rahat ovat menneet johonkin muualle kuin tällaisiin asioihin. Ja se tarkoittaa myöskin junaliikenteessä sitä, että radat alkavat olla huonossa kunnossa. Ja siihen tulee vielä tämä energiakriisi, koska hiilijunille on annettu etuajo-oikeus Saksan rautateillä. Matkustajat saivat niissä nopeissa junissaan, IC-junissa odotella puoli tuntia ja tunnin jossakin metsän keskellä tai risteilyasemalla, sen risteysasemalla, koska hiilijuna saa ajaa niitä nopeammin läpi Saksa. Että tähän on Saksassa nyt tultu, ja se on myöskin tätä vihreää politiikkaa. Liberaalit, jotka istuvat siis siellä myöskin hallituksessa, ovat kärsineet samaan tapaan kaikissa näissä vaaleissa, niin osavaltiovaaleissa kuin Euroopan vaaleissa, kuin kaikissa muissakin mahdollisissa vaaleissa jo pitkän aikaa täydellisen tappion perään. Ja liberaalit, siis tämmöinen vapaa liberaalipuolue, joka on tämmöinen markkinatalouden puolue, teollisuuden, kaupan, talouden, vapauksen puolella, on nyt sitten oman edustajansa, varapuheenjohtajansa, liittopäivien varapuhemiehen Wolfgang Kubickin mukaan on tanssinut liikaa vihreiden pillien mukaan ja menettänyt kaikki kannattajansa.
esimerkiksi Brandenburgissa niiden äänestäjiä oli niin vähän, ettei koko vaalimittari edes enää värähtänyt, siis lähellä nollaa, samalla tavalla kuin Thüringenissä ja Saksenissakin. Ja näin vihreiden varapuheenjohtaja ilmoitti muutama päivä sitten täällä, että jos nyt ei saada tolkkua tähän Scholzin hallituksen hommaan, nimenomaan juuri vihreiden kanssa, mutta myöskin demareiden kanssa, jotka on siellä vähän niin kuin silleen, niin kuin oikeasti miettii ehkä jo seuraavia liittopäivävaaleja, niin hallitus on loppu tässä maassa, tämä Scholzin hallitus jouluun mennessä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Aha, aika kuluu, mutta mennään tuohon historiaan, ja se liittyy myöskin tähän AfD-puolueeseen. Aina sanotaan, että historian, ainakaan pahan historian ei pitäisi toistaa itseään, mutta Saksassa on kyllä ikävä kyllä käynyt niin, että se todellakin toistaa itseään. Mä näytän tuosta, katsotaan onnistuisiko muutama kuva. Käännän tuonne, joka kertoo vähän tästä tilanteesta. Nimittäin kaikkihan tiedetään Saksan historiaa niin paljon, että tiedetään tämä juutalaisten vaino ja natsiaika, ja silloin kuinka se alkoi silloin aikoinaan 30-luvulla, että juutalaisten kauppoja ja muita merkittiin ja pidettiin niin kuin ideaaleja aatteelle vihamielisenä, jos joku menee ostamaan, ja tuli kristalliyöt ja natsivainot ja miljoonien juutalaisten tuho. Kaikki tämä on tuttua historiaa, mutta ikävä kyllä se ei nyt ihan juuri luojen kiitos tässä mallissa toistu, mutta myöskin täällä on kaiken aikaa esimerkiksi Saksan Antifa, tämä antifasistinen nuorisoliike, joka on Suomessakin tuttu, niin käy tällaista kampanjaa nyt AfD-puoluetta vastaan, että puolustautukaa, älkää ostako keneltäkään AfDn valitsijalta. Tietenkin sielläkin on kauppiaita ja kaikenlaisia myyjiä ja maanviljelijöitä. Älkää ostako heiltä. Aivan samaan tapaan kuin sanottiin joskus 30-luvulla, että älkää ostako juutalaisilta. Ja samaan aikaan tämmöisiä kieltoja, juutalaisiahan ei päästetty silloin, niin kuin kaikki muistamme, kauppoihin heistä tuli niin kuin tämmöinen parjattu osa. Niin samaan aikaan täällä on esimerkiksi joidenkin ravintoloiden ja kauppojen ovissa tarroja, joissa kielletään AfDn jäsenten, kannattajien ja AfDn tapaan ajattelevien ihmisten sisäänpääsy. Ja tämä on tietenkin aika hälyttävä merkki, että eikö Saksassa todellakaan muisteta sitä, että mitkä oli seurausta ja mitä tapahtuu siihen aikaan. Kansallistunto on täällä nollilla. Että silloin kun jalkapallossa pelataan niin kuin pokaalista Eurooppa-tasolla tai maailmanmestaruustasolla, niin silloin liput voi liehua, ja kansallislaulukin lauletaan, siis sen 3. säkeistö on vain sallittu, niin 2 ensimmäistä on natsisäkeistöjä. Jos joku vielä muistelee Saksan kansallislaulua, että Deutschland, Deutschland über alles, niin ai. Siitä ei nyt saa ihan vankilatuomioita eikä sakkoja, mutta silloin kyllä on ihan oikeasti natsi, jos joku sen kuulee. Täällä lauletaan vain sen 3. säkeistö. Mutta joka tapauksessa silloin, kun on kansallistunnetta, kun on urheilukilpailut, jotain muutoin ei. Täällähän ei edes ole lipputankoja, mihin voisi tavallinen kansalainen nostaa Saksan lipun. Siitolla puutarha-alueelle näkee siellä täällä lippuja. Antisemitismi, kuvitelkaa, täällä Saksassa on jälleen kasvanut urin mittoihin. Antisemitismiä, rikoksia, väkivallantekoja on jatkuvasti ja lisääntyvästi ollut viime aikoina, viime lokakuusta lähtien, jolloin alkoi Gazan ja Israelin tilanne, niin täällä esimerkiksi on lähestulkoon kaikissa kaupungeissa järjestetty näitä palestiinalaiset yhdessä vasemmistolaisine ystävineen ovat järjestäneet näitä Israelin vastaisia mielenosoituksia, ja siellä on kyllä kaikki antisemitismin niin kuin kulöörit ja värit ja muodot ovat olleet esillä, että se on tämmöinen tilanne, mikä täällä on nyt uudestaan toistumassa. Ja myöskin menneisyyden varjot on unohdettu yliopistoista, jossa nykyään opiskelijakunnat aika pitkälle määrittelee, kuka saa tulla luennoimaan ja mitä kirjoja luetaan. Että siellä on täälläkin Berliinissä nähty aikamoisia mielenosoituksia siitä, että opiskelijat eivät halua, että se ja se henkilö tulee, koska he pitävät sitä joko AfDn edustajana tai sitten muutoin äärioikeistolaisina. Tästä AfDstä vielä sen verran, että nythän on tulossa liittopäivävaalit vuoden kuluttua, ja nyt tietenkin Saksassa on hurja pelko päällä, kun kerroin, että miten AfD:hen suhtaudutaan korruptoon, että jos AfD sitten voittaa,
mahdollisesti, tai saa vielä enemmän paikkoja liittopäivillä. Niin tässä on nyt kampanjat käynnissä. Täällä valtio käy yhdessä Antifan kanssa, kirkkojen kanssa, ammattiyhdistysliikkeen kanssa kampanjaa Kampf gegen Rechts, joka tarkoittaa taistelu oikeistoa vastaan. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että se taistelu on AfD-puoluetta vastaan, siis oppositiossa liittopäivillä istuvaa puoluetta vastaan. Kun viime syksynä tai vuoden alussa tämmöinen vasemmistolainen toimittajakollektiivi, joka toimii myöskin osin valtion rahoituksella, paljasti, että Potsdamissa on ollut kokous, jossa muus AfD:nkin edustajat ja kristillisdemokraattien edustajat ovat pohtineet äärioikeistolaisten kanssa maahanmuuttajien ja ulkomaalaisten karkottamista. Deportation, tämmöinen natsisana, oli muka käytetty siellä tilaisuudessa, häätämistä pois Saksasta. Ja se levisi kulovalkean tavoin tänne mediaan joka puolelle. Ja se nostatti sellaisen kansanliikkeen, että täällä eri suurkaupungeissa oli koko kevätkauden aikana valtavia massamielenosoituksia, johon osallistui miljoonia saksalaisia, jotka vaativat AfD-puolueen kieltämistä, koska AfD-puolue on vaatimassa ulkomaalaistaustaisten ihmisten karkottamista. No, nyt kun sitten ne henkilöt, jotka olivat mukana siinä kokouksessa, veivät asian oikeuteen. Ja nyt oikeus on täällä todennut, kun on tutustunut näihin asiakirjoihin, että se väitehän ei pitänyt alkuunkaan paikkaansa. Kukaan ei puhunut edes tuosta aiheesta, eikä käyttänyt tällaisia natsitermejä. Ja nyt on esimerkiksi Saksan Yleisradio, joka on hyvin hallitusmyönteinen, joka on monta kertaa, kun täällä seuraa, tuntuu, että se onkin hallituksen tiedotustoimisto, niin tietenkin oli myöskin esittänyt tämän saman väitteen, että AfD vaatii miljoonien kaksoiskansalaisten ja täällä olevien ulkomaalaisten palauttamista johonkin, ja kun se ei pitänyt paikkaansa, niin oikeus on jo vaatinut Yleisradiota sakkouhan nojalla, että lopettaa tällaisen väärän tiedon levittämisen. Ja siitä huolimatta saksalainen media ei ole ainakaan oikaissut näitä tietoja. No, tämä tunnetaan myöskin suomalaisesta mediasta, että väärän tiedon oikaisu on aika hankala juttu. Täällä maassa tässä on vielä hetki aikaa ilmeisesti, niin sen verran hyppään tähän koko Saksan niin kuin luonteeseen. Saksassa on 16 osavaltiota, ja ne osavaltiot muodostaa Saksan kakkoskamarin liittoneuvoston, liittopäivät ja liittoneuvosto, ja kaikki tärkeimmät asiat yhteiskunnan kannalta käsitellään myöskin liittoneuvostossa, ne on siellä hyväksyttävä. Ja näillä osavaltiovaaleilla joku jossain vaiheessa kysyikin minusta tuolla Facebookissa, että mitä ihmeen merkitystä on jollakin Brandenburgin osavaltiovaalilla. Brandenburgissa on 2,1 miljoonaa asukasta, Thüringissä on vain 1,1 miljoonaa asukasta, Saksissa 3 miljoonaa asukasta. Miksi ihmeessä niin puhutaan näistä osavaltiovaaleista näin todella paljon? Mikä merkitys sillä nyt on, noin pieni joukko? Mutta Saksassa sillä on merkitys, koska silloin näiden osavaltioiden hallitukset, niiden edustajat hän istuvat siellä liittoneuvostossa ja siellä monet asiat sitten joko hyväksytään, hylätään tai pistetään aloitteita päälle. Ja siellä voidaan laittaa aloitetta tämä koko AfD-puolue, joka nyt tuntuu häiritsevän tätä saksalaista elämänmenoa ja demokratia- ja oikeusvaltion käsitystä, niin se pitäisi nyt sitten esimerkiksi kieltää jossakin perustuslakituomioistuimessa. Täällähän oli tapaus, oli tämmöinen natsipuoluettahan Saksassa ei perustuslain mukaan voi olla alkuunkaan. Sehän on kielletty kaikki natsiin liittyvät asiat ja natsismiin liittyvät symbolit, sanat, luvut, numerot, kirjaimet on täällä rangaistuksen uhalla kielletty. Hitler-tervehdykset, kaikki siihenkin viittaavat. Ja hakaristit tai jopa siihen viittaavat taas siltä näyttävät symbolit on kielletty ja niistä saa rangaistuksen. Eli natsijuttuahan täällä oikeasti voi olla, ne lopetetaan saman tien, natsipuolue ei ole Saksassa, mutta tämmöinen äärioikeistolainen puolue NPD, Saksan kansallisdemokraattinen puolue, oli täällä pitkään jo niin kuin hampaankolossa, ja uusnatsien puolue, ja ei uusnatsitkaan ole kielletty. No uusnatsit on uusnatseja, kuka välttämättä ei niistä tykkää, eikä ne voi olla tietenkin sillä tavalla, että semmoisia ihmisiä ja semmoinen liike, mistä ei kukaan tykkää, mutta radikaalihan saa olla aina. Sitähän ei ole perustuslaissa Saksassakaan kielletty. Oikeistoradikaali tai vasemmistoradikaali. Ja tämä oli tämä NPD-puolue, tämmöinen oikeistoradikaalinen pieni puolue, jolla nykyään ei ole mitään merkitystä, eikä aikaisemminkaan oikeasti, mutta se haluttiin kieltää. Mutta perustuslakioikeus, joka päättää kiellosta, ei voinut kieltää, koska Saksan poliisi ja sisäministeriön alainen kotimaan tiedustelu
ei suostunut paljastamaan, kuinka paljon ne on soluttanut omia agenttejaan tämän pienen puolueen sisälle. Ja näin perustuslakioikeus on, sori, me ei tiedetä, että mikä siitä materiaalista, mitä sitä puoluetta vastaan nyt oikeudessa käytetään, onkin oikeastaan poliisien ja kotimaan tiedustelun agenttien itse tekemiä, jotta se puolue saadaan kiinni. Sama tilanne on tämän AFD-puolueen kohdalla. Nyt kun se on esimerkiksi Thüringenissä sen paikallinen kotimaan tiedustelu, joka on hyvin poliittinen elin täällä. Kotimaan tiedustelu on todella sisäministeriö, joka kuuluu demareille. Se on niiden vähän tämmöinen poliittinen työkalu. Sehän täällä kyllä ihan oikeasti, kuka oikeasti kiistäkään sitä. Ja niiden henkilövalinnat on hyvin aina poliittisia, kuka on johtaja. Niin nythän kotimaan tiedustelu esimerkiksi on Thüringenissä todennut, että tämä AFD-puolue on varmennetusti äärioikeistoradikaali. Ja se tarkoittaa sitä, että kun tämmöinen leima tulee jollekin puolueelle tai puolueosastolle, että kotimaan tiedustelu voi käyttää kaikkia salaisen palvelun menetelmiä tämän puolueen niin kuin asioiden tutkimiseksi. Se voi ujuttaa sinne omia agenttejaan, se voi värvätä tämän puolueen sisältä tämmöisiä maksettuja tiedonantajia, niin kuin aikoinaan Stasi teki DDR:ssä, jotka niin kuin suostuu rahaa vastaan tai aatteen puolesta niin kuin keräämään tietoa. Kotimaan tiedustelulla on oikeus kuunnella kaikki AFD:n toimihenkilöiden, johtohenkilöiden ja ties kenkä niin puhelut, seurata niiden teleliikennettä. Ja nythän on vielä aivan uusi lakiesitys tulossa läpi, mitä Saksan sosiaalidemokraattinen sisäministeri Nancy Faeser ajaa, on tämmöinen tiukennus. Kaikki menee vähän niin kuin samalla terrorismin torjuntaan, mutta sen terrorismin torjunnan rinnalla voidaan torjua kaikkea muutakin, vaikkapa poliittisesti epämiellyttäviä näkemyksiä ja vääriä mielipiteitä, jotka tapahtuu tämän AFD-puolueen kohdalla, siltä nyt näyttää, niin ne voi myöskin ujuttaa näiden seurattavien henkilöiden kännyköihin. Tässäkin on itse kännykälle liikkeessä trojaania, jotka seuraa koko sitä viestiliikennettä, plus mikä on suoraan DDR:n Stasin niin kuin myrkkykaapista, voi myöskin tehdä kotietsintöjä huomaamatta, että ei tarvitse ilmoittaa tälle etsinnän kohdeelle, vaan sinne menee nämä kotimaan tiedustelun etsivät silloin, kun ihmiset ei ole kotona ja tutkii niitä asioita ja laittaa sinne vaikka mitä tahansa kuuntelulaitteita. Tämä on kova juttu tällä hetkellä täällä Saksassa, tämä keskustelu siitä, että kuinka pitkälle voidaan ihmisten niin kuin vakoilussa mennä kaiken natsihistorian ja kaiken DDR-historian jälkeen. Että tämä on niin kuin hurjaa vauhtia niin kuin menossa liukumassa huonoon suuntaan. Mutta vielä pari asiaa. Esimerkiksi näistä henkilöistä täällä. Mielenkiintoista. Mä laitan tuosta vähän kuvia, muutaman kuvan. Katsotaan, löytyykö, niin mä kerron niistä jotakin. Ai niin. Natsinuijasta puheen ollen, niin tunnistatteko? Varmaan tunnistaa aika moni. Tämähän on niin, Derikin Horst Tappert, joka teki valtavan hyvää poliisisarjaa, näkyy myöskin Suomessa. Ja hänen kuolemansa jälkeen paljastui hänen asiakirjoista, että hän oli ollutkin nuorena miehenä, niin kuin varmaan moni muukin saksalainen silloin aikoina ollut SS-nuorissa tai SS-miehenä. Hän ei ollut koskaan kertonut, mutta kun se paljastui, niin silloin kaikki hänen ohjelmansa pistettiin jäihin ja levitys lopetettiin. Joku yksityinen TV-asema voi niitä vielä lähetellä, mutta Saksan televisio ei missään tapauksessa voi, koska hän on natsi, näin jälkeenpäin leimattuna. Mutta sitten toinen juttu on, tässä, myöskin tuttu mies Günter Grass. Hän paljasti niin, melkein toiseksi viimeisessä kirjassaan, mutta sitä ennen yhdessä haastattelussa, että hän oli myöskin SS-joukoissa. Hän anoi vapaaehtoisesti SS-mieheksi silloin 17-vuotiaana poikasena. Kaikilla silloin oli isänmaallisuutta varmaan, mikä se isänmaa sitten olikin. Mutta joka tapauksessa hän olisi lähteä sitten armeijaan silloista Saksaa puolustamaan ja olisi halunnut sukellusveneeseen. Ja ei sinne päässyt, koska oli joku juttu, että ei sinne päässyt, mutta määrättiin. Sitten hän pääsi anomuksesta SS-joukkoihin ja oli siellä sitten, kun sota päättyi ja amerikkalaiset hänet vangitsivat, oli vähän haavoittunutkin. Ja sitten tuli, niin kuin tiedetään, Nobel-kirjailija, nimenomaan tämmöinen sosiaalidemokraattinen niin kuin omatunto, sielu, joka vihasi natseja ja kaikkea muuta. Mutta kun hän paljasti, että hän oli myöskin ollut samaan tapaan tämän Tappertin kanssa, kun Tappertkin oli ollut näissä SS-nuorissa mukana, niin kyllähän siitä vähän kohu nousi, mutta Günter Grass oli tietenkin eri asia kuin tämä Tappert, jolloin Günter Grassin päälle siellä ei Antifa esittänyt
pitää niin kuin mielenosoituksia hänen haudallaan tai muuta. Mutta niin kuin yleensä silloin, kun paljastuu jälkeenpäin, niin joku on ollut vaikka SS-mies, niin Günter Grass kuitenkin selvisi tästä, koska hän itse siitä kertoi siitä tilanteesta. Otetaan tuosta vielä toisia henkilöitä. No niin. Ai niin, tässä saksalaisen historiaan liittyy myöskin tuosta kuvasta tulee mieleen. Täällä on tämmöinen Antonio Amadeus Stiftung, joka on yksi näistä merkittävimmistä tämmöistä Antiva-järjestöistä, joka saa pitkälle valtiorahoituksella toimiva, joka toimii ja tarkkailee ja tilastoi kaikenlaisia tämmöisiä antisemitistisiä ja muita tekoja, ja nimenomaan oikeistoradikalismia ja käy taistelua natseja, ja koska AFD on luokiteltu täällä natsijutuksi, niin myöskin AFDtä vastaan ja kaikkea tämmöistä. Se on julkaissut muun muassa tämmöisen Ene Mene Mu und Rauspistuu, vähän niin kuin tämmöisen niin kuin lasten kielellä tämmöisen kirjan, joka on tarkoitettu päiväkotien henkilökunnalle, kirjasen, jossa kerrotaan paljon asioita, mutta muun muassa myöskin, että miten päiväkotien henkilökunta voi tunnistaa esimerkiksi lasten hiuksista tai pukeutumisesta tai käytöksestä, ovatko vanhemmat mahdollisesti oikeistoradikaaleja, ja tällä hetkellä ehkä juuri näitä AFD-läisiä pahoja, ja siellä esimerkiksi, että jos lapsi on niin kuin liian kiltti ja tottelee kaikkia, niin hän saattaa olla, että vanhemmat on oikeistoradikaaleja, että jos tytön tukka on palmikoilla, niin saattaa olla, että hän on oikeistoradikaali, tai jos niillä on kylmällä säällä liian vähän vaatetusta, niin ne voi olla, että vanhemmat on oikeistoradikaaleja, koska natsien kasvatusmenetelmähän olisi karaista lapsiaan, jolloin niitä lähetettiin niin kuin talvellakin ulos ja muuta liian vähissä vaatteissa, että tottu kylmään. Ja tätä samaa tämä Antonio Amadeus Stiftung sitten varoittaa näitä ja antaa tietoja päiväkotihenkilökunnalle, miten voidaan tunnistaa oikeistoradikaalien lapset. Mitä sitten tapahtuu, se onkin sitten eri asia. Ainakin tässä kirjassa neuvotaan, että jos sitten tämmöinen oikeistoradikaali lapsi sattuukin olla ihan mukava, niin mikä siinä sitten voi. Niin, siis sattuu olekin ihan kiva lapsi, niin kuin ihan varmaan onkin, mutta haluaa esimerkiksi järjestää synttärit näille ja kutsua mukaan näitä päiväkotikavereita, muita lapsia, niin silloin kirjassa neuvotaan, miten päiväkotihenkilökunnan pitää neuvoa, ottaa yhteyttä näihin muiden lasten vanhempiin, kertoakseen, että tämän lapsen vanhemmat ovat oikeistoradikaaleja ja antaa ohjeita, tai sitten jos tuntuu siltä, että ei voida järjestää synttäreitä juuri tämän oikeistoradikaali perheen lapsen kanssa kotona, niin silloin päiväkoti voi ehkä antaa tilat synttäreiden järjestämiseen. No, tämä antisemitismi liittyy myöskin siihen, että miten menneisyyttä hallitaan nimien ja paikkojen suhteen. Martti Luther oli tietenkin, joka on hänen historiansa tutustunut, oli tietenkin antisemiti, juutalaisvihaaja niin kuin varmaan hyvin korkeassa potenssissa, jos joku on hänen juttuja lukenut, muutakin kuin näitä uskontoon liittyviä. Siihen aikaan vihattiin juutalaisia, se on vanhaa niin kuin tarua, ja Martti Luther oli yksi kovimpia, eikä hän sanojaan säästellyt. Ja täällä on esimerkiksi käydään tällä hetkellä varmaan melkein kaikilla paikkakunnilla, niin täällä Berliinissäkin, tämä kuva on ihan tästä nurkan takaa, mä asun aika lähellä tätä Martti Luther-katua, niin sitä, että pitäisi poistaa nämä, siellä esimerkiksi tässä juutalaiset nuoret vaatii sen nimen muuttamista. Täällä Berliinissä pelkästään on lähes 200 kadunnimeä, jotka pitäisi saada muutetuksi esimerkiksi, katsotaan tässä, ja niihin kuuluu myöskin Sibeliusweg, näihin samoihin katuihin, koska Sibeliuksella katsottiin olevan yhteyttä natseihin. Se oli Lapuan liikkeen kannattaja, ja sitten muutakin tämmöistä natsitaustaa Sibeliuksella väitetään olleen. Hän oli Sibelius-yhdistyksen ja tämmöisen niin myöskin natsiaikana jonkun musiikkiyhdistyksen johtokunnassa. Tosin hän ei koskaan silloin käynyt täällä. Et Sibelius on myöskin, ei suoraan natsiksi leimattu, mutta tässä Berliinin kaupungin eli senaatin teettämässä antisemitismitutkimuksessa paikan nimistä ja kadun nimistä todetaan, että Sibelius on aisettava nyt erityistutkintaan. Sama koskee Olof Palmea. Olof Palme paikka on täällä auki aivan lähellä, ja Olof Palme tämän tutkimuksen mukaan on antisemitisti, koska hän kannatti Palestiinaa ja tämmöisiä asioita. Näin.
Että täällä on käynnissä tämmöinen, ja niistä käydään kiistaa sitten suurin piirtein niin kuin joka kaupungissa, että onko Otto Braun esimerkiksi sovelias kadun nimeksi. Otto Braunhan kehitti natseille rakettitekniikkaa, hän amerikkalaista nappasi sitten hänet mukaansa sodan jälkeen, että joka kehittämään heidän oma rakettitekniikkaansa, tuskin kuuhun oli koskaan lennetty ilman Otto Braunia, mutta Saksassa hän on nyt kuullut niihin, joiden nimi ehdottomasti pitää poistaa. Ja monen muunkin, siis todella 100 nimeä, ja monta kertaa juuret yltävät 1400-luvulle, 1500-luvulle ja sitten kauemmaksi, jos tutkijat on löytäneet jotain tämmöistä antisemitismia, niin näitä nimiä vaaditaan sitten muutettavaksi. Saksassa asuu noin 5-6 miljoonaa muslimia. Tällä hetkellä on aika moni keskustelu monien näiden terrorismijuttujen takia ja veitsiiskujen vuoksi. Täällä Saksassa on tehty esimerkiksi viime vuonna 14 000 veitsiiskua. Ei tietenkään ollut kaikki tämmöisiä niin poliittisia veitsiiskuja, vaan otettiin veitsi käteen, kun ryöstettiin ihmistä tai tapettiin tai jotain muuta. Sitten tulee erikseen nämä tämmöiset, missä on tämä Allah Akbar-tyyppinen veitsiisku, niin kuin Solingenissä, Mannheimissa, ja niitäkin on tietenkin täällä kymmenittäin. Ja monesti täällä liittyy myöskin se pelko, mitä tapahtuu, kun Saksa islamisoituu ja tulee entistä enemmän muslimia, entistä enemmän ääriliikkeitä. Ja se pelko on täällä ihan sillä tavalla, että kun ihmisten kanssa keskustelee, niin heitä kyllä pelottaa mennä suuriin kansantilaisuuksiin, jopa ajaa U-baanalla tai olla jossain paikassa, missä on paljon ihmisiä, koska näitä on tapahtunut yllättäen, näitä veitsiiskuja eri syistä. Täällä asuu noin 5-6 miljoonaa muslimia, niin kuin kerroin, mutta muslimiuskontoon kuuluvien määrä on lisääntymässä, koska esimerkiksi täällä on jo 15% koululaisista on islaminuskoisia. Islaminuskohan on jo kolmanneksi suurin uskonto. Täällä on katoliset ja evankeliset, niitä on noin 40 miljoonaa. Saksassa on 84 miljoonaa asukasta. Ja vielä tähän AFD:n liittyen, niin siinähän nämä kirkot tietenkin on hyvin, hyvin tehokkaita tämän AFD:n niin nurkkaan ajia yhdessä ammattiyhdistysliikkeen kanssa. Esimerkiksi ammattiyhdistysliike Verdi on neuvonut, miten, ja muutkin ovat neuvoneet, miten päästä näistä AFD-läisittäin ajattelevista jäsenistä eroon sillä työpaikalla ja miten ainakin pitäisi yrittää estää heidän pääsynsä esimerkiksi työsuojeluvaltuutetuksi tai yritysneuvoston jäseniksi ja miten voi tarkkailla heidän puheen parsistaan, että miten ne poliittisesti ajattelevat. Ja tässä evankelinen kirkko täällä Saksassa ei ole yhtään Pekkaa pahempi. Se on erottanut henkilöitä, tämmöisiä vapaaehtoisia diakoniatyössä olevia ihmisiä, jotka on paljastuneet AFD:n kannattajaksi, niin kirkko on heittänyt ne pois. Ja sama liittyy myöskin virkoihin, jos AFD todetaan, niin kuin Thüringenissä ja jossain muualla, varmennetusti oikeistoradikaaliksi, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että semmoinen henkilö ei tietenkään, joka on AFD-kannattaja tai jäsen, ei saa koskaan mitään virkaa tai hänet voidaan sitten potkaista pois ja sitten itse yrittää todistaa, että hän on kuitenkin kunnon virkamies. Tämmöinen hallintolain muutoshan täällä on juuri parasta aikaa menossa, että virasto voi heittää ulos vaikka poliittisten mielipiteiden vuoksi ja sen henkilön itse on sitten perusteltava toisinpäin, haastettava oikeuteensa työnantaja. Että tämmöistä asiaa täältä tähän lyhyesti, tässä aika taitaa mennä kohta umpeen, mutta sen verran kerron vielä, kun tässä oli ideana, että mitä opittavaa ja mitä kammottavaa Saksassa on. Voisi sanoa, että asioista, mitä ei kannata ainakaan missään tapauksessa ottaa mallia Saksasta, on tietenkin tämä isänmaattomuus. Että kaikki tietää niin kuin synkän natsihistorian, kukaan ei sitä kannata, kaikki on sitä vastaan ja haluaa niin kuin maahan rauhaa. Ja myöskin Ukrainaan rauhaan, niin kuin muun muassa tämä uusi vasemmistopuolue, Wagenknecht-puolue yhdessä AfD-puolueen kanssa. Nehän vastustavat Ukrainan aseistamista ja vaativat kauppasuhteiden tai energiasuhteiden solmimista Venäjän kanssa. Ne yhdistää näitä. Äärioikeista, niin kuin oikeistolaita ja vasemmistolaita ovat yhdistyneet näissä asioissa. Mutta mitä kannattaisi siis Saksasta varoa on se, että täällä niin kuin on kaikki tämmöinen isänmaallisuus ja kotiseutuhenki on jotenkin luokiteltu natsiutuiksi. Liput ei liehu, saksalaiset laulut luokitellaan helposti natsilauluiksi. Tunnettu iskelmälaulaja Heino järjesti saksalaisen lauluillan nimellä Saksalainen lauluinta, niin häntä yritettiin häätää siitä hallista pois, koska se on liian natsistista ja näin edelleen. Ja tietenkin toinen on se, että mielipiteenvapaus
on myöskin Saksassa aikamoinen jo kyseenalaiseksi tullut asia. Täällä niin moni virkamies ja systeemi valvoo ihmisten mielipidettä, että semmoista en ikimaailmassa toivoisi Suomeen tulevaksi. Mutta mitä toivoisin Saksasta, mikä olisi hyvä asia, on oppisopimusjärjestelmä. Täällä nuorisotyöttömyys on todella alhainen. Täällä on edelleen systeemi, oppipoika, kisälli, mestari. Sitä ketjua voi jatkaa vaikka kuinka pitkälle, sen eri versioita. Ja ero suomalaiseen systeemiin on siinä, että Saksassa työnantajat osallistuvat tähän oppipojan ja tähän koulutukseen, mikä on hieno asia. 2-3 vuotta olla samaan aikaan töissä ja samaan aikaan sitten ammattikoulussa. Ammattikoulupaikka tulee automaattisesti, kun on tehnyt harjoittelun ja oppisopimuksen työnantajan kanssa, sellaisen työnantajan kanssa, mihin itse haluaa mennä ja mihin hommaan. Ja sen jälkeen on sitten jatkaa sen työnantajan palveluksissa tai minkä tahansa, koska se ammattikoulutus on pätevä koko Saksassa ja Euroopassa. Ja tämä on sellainen asia, mikä voisi olla niin kuin täältä malliksi otettavaa. Ja tietenkin hyvä ruoka ja hyvä olut, ne on aina hyviä Saksassa. Kyllä, ja mielenkiintoinen maa. Kiva, täällä on ihan seurata. Kiitos. Kiitos Pertti hyvästä raportista ja kiinnostavista tarinoista. Hetkinen, otetaanpas tämä. Tänne kuuluu kyllä. Joo, hyvä. Suosittelen siis lämpimästi kaikille tätä Pertin kirjaa 5. valtakunnan vieraana, jossa on lisää näitä esimerkkejä. Nyt voidaan itse asiassa ottaa keskustelua ja kysymyksiä, ja voisin itse asiassa vaikka aloittaa kysymällä ensimmäisen kysymyksen, tai itse asiassa niin kuin vähän puhumalla tästä kirjasta, että tässä oli niin kuin monta sellaista erikoista juttua, mitä ei ole niin kuin koskaan ajatellut, että millä tavalla, just niin kuin huonolla tavalla toi historia on läsnä Saksassa, että tietyt kirjainyhdistelmät, tietyt numerot, niillä on niin suuri historiallinen painolasti, että niitä vältetään. Ja myös näitä tapauksia, joita olet kertonut, että miten saksalaismediassa on lähtenyt ihan vain niin kuin pelkästä syytöksestä, joka ei ole pitänyt paikkaansa, niin liikkeelle semmoisia kohuja, joissa ihmiset on menettänyt työpaikkansa ja heidän niin kuin maineensa on pilattu. Tämä oikeasti herättää kyllä ajattelemaan, että mitä Saksassa tapahtuu. Että ollaanko siellä niin kuin menossa väärään suuntaan. Ja mun piti oikeastaan vielä tässä kirjan lopussahan sulla on tämä kappale, että onko Saksassa opittu historiasta, niin ajattelin kysyä, että onko opittu historiasta mitään? Pelkään pahoin, että kuuluuko muuten sinne? Kuuluu. Hyvä. Pelkään pahoin, että ihan kaikilta osin ei ole opittu historiasta, vaan historiaa toistetaan. Samaan aikaan kun sanotaan, että Saksa ja saksalaiset tuntevat, mä puhun Saksasta, Saksa tuntee kollektiivista syyllisyyttä siitä, mitä natsit tekivät, niitä hirmutekoja. Nythän se on muutettu täällä sanoiksi historiallinen vastuu, mutta se on tietenkin sama asiaa. Ja vannotaan, että koskaan ei saa toistua nie wieder Deutschland, ei koskaan enää Saksaa. Sehän kuuluu täällä huutona, kun Antiba ja kuka tahansa marssii tuolla kadulla. Nie wieder Deutschland, nie wieder Deutschland. Niin siitä huolimatta nyt ikävä kyllä juuri tämän AfDn ja taistelu oikeistoa vastaan kohdalla on kyllä unohdettu kaikki nämä jutut. Esimerkiksi nyt kun oli korona-aikana, täällähän oli tietenkin osa porukasta, niin kuin missä tahansa, oli myöskin niin kuin miettinyt, että onko nämä kaikki rajoitukset ihan oikeasti. Täällähän oli yöllä liikkumiskieltoja, kouluja pistettiin kiinni, sairaaloihin ei päässyt katsomaan kuolevia vanhempia, sairaita vanhempia, ja puutarhajuhliinkin sai kutsua tai kotiin vain 1 tai 2 henkilöä, ja ihmiset niin kuin oli aivan ihmeissä näiden kanssa. Kaikki ne seuraukseneen, niin kuin nyt tiedetään. Niin siitä huolimatta nousi tämmöinen kritiikki, että onko hallitus nyt ihan oikeasti, ja vielä säädettiin itselleen tämmöisen niin kuin valtalain, jossa mentiin näiden perustuslain takaamien oikeuksien yläpuolelle. Hallituksella oli oikeus rikkoa näitä perustuslain kokoontumis- ja liikkumis- ja mielipiteenvapautta. Sitten huolimatta tietty osa kansasta nousi kapinaan ja lähtivät mielenosoituksiin, jotka hallitus löi niin kuin todella, niin kuin täällä Berliinissä itse katselin, ja ei muuta kuin pampuilla ja vesisuihkuilla keskellä talvea käytiin niin kuin näiden ihmismassien kimppuun, jotta he eivät päässeet lähellekään
rakennusta, valtiopäivätaloa, johon muuten rakennetaan tällä hetkellä vallihautaa, ettei kansalaiset pääsekään sille lähelle enää tämän jälkeen. Nyt on vallihaudan teko käynnissä, että tuleeko allikaattoreita, mutta vallihautaa tehdään ja oikeasti, ei ole mikään vitsi. Ja silloin ne lyötiin takaisin nämä toisinajattelijat, jotka oli eri mieltä siitä politiikasta. Ei kukaan ollut koronasta eri mieltä, mutta siitä, mitä hallitus teki näitä rajoituksia, niin siitä oltiin eri mieltä ja pakkorokotuksista. Niin ne lyötiin takaisin aika lailla väkivallalla, aivan hirvittävällä tavalla. Ja nyt vielä on käynyt ilmi, että monet näistä Saksan koronaviranomaisen Robert Koch-instituutin niin kuin jutuista, mitkä hallituksen kanssa, niin kuin hallitus tukeutuu aina niihin päätöksissä, ei pidä alkuunkaan paikkaansa. Täällä on tulossa nyt tutkintavaliokuntaa ja vaikka mitä tutkimaan, että nehän teki ihan omiaan. Monetkaan päätökset ei liittynyt ollenkaan lääketieteelliseen totuuteen, vaan siihen, mitä hallitus halusi. Ja siitä tuli tämmöinen termi myöskin, poikkiajattelijat, ja siitä seurasi myöskin tämmöistä vainoa, että niitähän lensi työpaikoiltaan ja monesta paikasta sen jälkeen, ja tuomittiin, että natsit ovat vastaan, ne oli natseja, jotka oli hallituksen koronapolitiikkaa vastaan, Antifa oli hallituksen puolella taistelemassa näitä ihmisiä vastaan kadulla ja tämmöisiä seurauksia tästä seurasi sitten. Sitä jupakkaa ollaan vasta alkamassa täällä. Kiinnostavaa. Tässä välissä, jos on kysymys, niin olkaa hyvä, avatkaa mikrofoni, laittakaa kamera päälle, kysykää kysymyksiä. Nyt on niin kuin erittäin hyvä hetki. Tuleeko kysymyksiä? Vai? Varmaan joku kommentti ainakin tulee. Jos haluatte kommentoida ja mikrofoni ei toimi, teidän pitää sieltä alakulmasta sitten painaa sitä unmute-nappulaa, niin sitten saatte mikrofonin päälle. No hei, täällä on Arja Vuoriketta. Ole hyvä, Arja. Eli kaiken tämän upean selostuksen pohjalta niin, tuli mieleen, että mihin tässä kaikessa kehittyneessä ja kehittyvässä sopassa niin asettuu tämä Merkelin jälkeinen Ursula von der Leyen. Pätkii, Arja, vähän tuolla. Joo, voisitko sä, tänne kuuluu aika huonosti, jos sä sait siitä pikkusen hännänpäästä kiinni, voisitko sä vähän kiteyttää tätä kysymystä, niin mä vastaan mielelläni. En valitettavasti, Arja, kuullut pätki niin pahasti. Mä en tiedä, jos on mahdollista uudestaan sanoa, niin... No mä kokeilen uudestaan. Eli, kun tämä oli hieno esitys ja siihen kaikkeen, meillä täällä Suomessa ei mitään näistä ylipäätänsä tiedetä, niin aikoinaan Angela Merkel oli hyvinkin paljon tukemassa tietynlaista politiikkaa. Mitä tämä tekee tämä nykyinen Ursula von der Leyen? Miten hän asettuu tähän Saksan sekamelskaan? Ilmeisesti Arja yritti kysyä, että miten Ursula von der Leyen jatkaa tätä Merkelin politiikkaa Saksassa, tai on jotenkin samassa veneessä Merkelin kanssa, jos nyt kuulin Arja oikein. Joo, hyvä. No mä kerron kuitenkin, toi on hyvä, että Merkel tuli mainituksi, Ursula von der Leyen, koska Merkelhän muuten vietti tässä pari päivää sitten 70-vuotispäivää. Hän täytti jo kesällä 70 vuotta, mutta ne CDUn kristillisdemokraattien juhlat oli vasta nyt pari päivää sitten. Muuten Merkelistä tulee mieleen Scholzikin, joka on siis liittokansleri, niin häntähän ei kutsuttu ollenkaan Brandenburgin osavaltion vaalitilaisuuksiin, koska sikäläiset sosiaalidemokraatit pelkäs, kun Scholz on niin huonossa maineessa ja koko hallitus, että jos hän tulee sinne vaalitilaisuuteen, niin ei kukaan äänestä sosiaalidemokraatteja. Scholzin maine on täynnä pudonnut kuulemääntä. Ja sama on Merkelin kohdalla, että kristillisdemokraatit ei halua millään oikeasti Merkeliä, koska Merkel, joka avasi vuonna 2015, 16 vuotta oli liittokanslerina, ja avasi vuonna 2015 sitten Euroopan rajat näille pakolaisille Balkanin tieltä tulla tänne Itävaltaan ja sitä kautta Saksaan, niin hänhän nyt kun samaan aikaan kuitenkin CDU, kristillisdemokraatit niin ovat maahanmuuttopolitiikassaan enemmän AfDn kannalla kuin konsanaan Merkelin kannalla. Kristillisdemokraatit haluaa sulkea rajat ja lähettää kaikki laittomat maahantulijat niin kuin saman tien huisittoon ja vähentää heidän korvauksiaan ja kaikkea muuta, koska nyt tiedetään, että niistä on tulossa myöskin liittopäivävaaliteema.
Niin tämä Merkel, joka avasi hyvässä sydämestään silloin ihan oikeasti, niin kuin avasi niin kuin kerrankin, ajattelin, että otan vastuun, niin niitä ihmisiä voi jättää sinne kuolemaan ja rämpimään sinne pitkin Unkarin ja Itävallan välille, vaan avasi rajat ja niitä tulikin sitten miljoona saman tien Saksaan. Niin Merkelin maine tältä osin kanslerina tietenkin hyvä, mutta tämä maahanmuuton niin vyöry, joka alkoi Merkelin ansiosta, on kristillisdemokraateille niin paha perinne, että he haluavat pitää niin kuin tiukkaa pesäeroa Merkeliin. Ja mitä Ursula von der Leyeniin tulee, kristillisdemokraattihan hänkin, niin kuin tiedetään, niin hän oli pitkään Merkelin hallituksessa Saksan puolustusministeri, ja silloin sanottiinkin, että Saksan vihollisen, eli tässä tapauksessa tiedetään, kuka se on, siis Putin ja Venäjä, suurin apu Saksassa on nimenomaan Ursula von der Leyen, joka romutti Bundeswehrin. Ja on sanottu, että romuttaako hän myöskin EU niin kuin samalla intensiviteetillä, millä hän teki Bundeswehrille. Ja että Ursula von der Leyenin maine on Saksassa tosi huono, niin kuin Merkelin ja Scholzinkin. Huonomaineinen ihminen. Näin vähän kärjistetysti. Kiitos. Lisää kysymyksiä ja kommentteja. Onko täällä? Voin sanoa tässä välissä, jos joku vielä empii, että rohkeasti vaan kysymään ja kommentoimaan. Olen muuten samaa mieltä siitä, jota sanoit, että mistä voidaan oppia. Olen täysin samaa mieltä. Että tällainen myönteinen isänmaallisuus on mielestäni hyvä asia, että sitä pitää niin kuin vaalia. Ja tämä oppisopimusjärjestelmä on myös sellainen, että Suomessa voitaisiin paljon enemmän tähän panostaa. Olen täysin samaa mieltä siitä. Ajattelin kysyä siitä, mä en tiedä, onko kaikki linjoilla olevat kuullut, mitä kävi suomalaiselle yritykselle Berliinissä, jonka omistaja kuului erääseen perinneyhdistykseen. Ajattelin Pertiltä kysyä, että voisitko kertoa vielä, miten kävi tälle suomalaisyritykselle? Joo, mä pistikin tuosta löytyi saman tien kuva. Sehän oli tämä Bryggeri Helsinki, jossa vilahtaa tuossa näytin tuon kuvankin, niin huonostihan sille kävi. Nimittäin tämän yrityksen kohdalla, joka on siis suomalainen hyvää olutta ja hyvää niin kuin yrityskulttuuria toi tänne Berliiniin, periaatteessa niin kuin tosi hyvät mahdollisuudet niin kuin menestyä tuolla Itä-Berliinissä hyvällä paikalla, niin paikalliset antifat saivat Suomen antifalta ilmeisesti sitä kautta tiedon, että tämän yrityksen toimitusjohtaja oli suomalaisten entisten SS-miesten tämmöisen veljesapuyhdistyksen toiminnanjohtaja tai puheenjohtaja, koska hänen isänsäkin oli ollut silloin aikoinaan nuorena poikasena mennyt näihin SS-joukkoihin, vaikka sitten todettiin Suomen kansallisarkiston tutkimuksesta, ei mitään tämmöistä, niin kuin, ihmisoikeuksien loukkausta tai tämmöistä niin sotarikosta ei löytynyt niin hänen kuin muidenkaan suomalaisten jäljiltä. Ja sitten huolimatta kuitenkin tämmöinen tieto oli, että tämän ravintola Bryggerin, Helsinki Bryggerin niin kuin, omistaja, toiminnanjohtaja oli tämmöisen veljesliiton puheenjohtaja, jolloin täällä Suomen Antivan niin kuin innostamana alkoi kampanjan tätä ravintolaa vastaan sillä tavalla, että ne rupesi levittämään siinä ympäristössä niille naapuristen postiluukuista ja lappuja, että tiedättekö, että teidän lähistöllänne asuu natsi, joka myy kaljaa, natsikaljaa, älkää tukeko natseja ostamalla kaljaa tästä ravintolasta. Ja niin sitten lähti liikkeelle, siellä taisi mennä ikkunoitikin säpäleiksi, ja poliisit antoi ohjeita henkilökunnalle, miten suojautua, kun Antifa YM vasemmistoradikaalit hyökkää sinne mustablokki, sinne ravintolaan. Ja niinhän siinä kävi, että tämä suomalainen ravintoloitsija joutui lopettamaan sen yrityksen. Sitä ennen oli kuitenkin tämmöinen tilaisuus, missä oli paikallisille asukkaille Antifa järjesti, se oli tietenkin hieno juttu, niin kuin asukkaille tilaisuuden, missä heillä oli niin kuin mahdollisuus kuulla taustoja. Siellä ei ollut mukana tämä ravintolan omistaja, mutta oli Suomesta kansallisarkiston johtaja. Ja sitten oli saksalainen tämmöinen natsismia tutkinut professori, jotka sitten kävivät läpi sellaisivat tätä tilannetta, ja silloin todettiin, että Suomessa ja Saksassa on niin erilainen käsitys siitä, että mikä on natsi ja mikä on tämä SS-miesten tilanne, että ja siinä vaiheessa myöskin tämä ravintolayrityksen omistaja pyysi anteeksi täällä Saksassa julkisesti, hän pyytää anteeksi, että hän ei tullut ottaneeksi huomioon niitä asioita, mitkä täällä liittyvät natsiin, natsismiin, natseihin, SS-miehiin, vaikka hänellä itsellään ja koko sillä ravintolalla ei ollut tietenkään yhtään mitään tekemistä natsien ja SS-miesten kanssa, paitsi tämän veljesapuyhdistyksen puheenjohtajuuden kautta, joka oli enemmän tämmöinen sosiaalihuoltoyhdistys niille muutamalle harvalle yhden käden laskettavissa oleville entisille SS-miehille, niin hoitaa niille
kotiapua, kotiyö. Ei sen kummemmasta ollut kysymys, mutta se oli osoitus siitä, että se oli kerrasta poikki. Täällä ei niin kuin mikään, mikä haiskahtaa tai jonka väitetään olevan natsia. Sehän riittää pelkästään tämä. Kun natsille nuija heilahtaa, niin se on sillä sitten selvä. Silloin ei keskustella argumenteista, vaan se on pois. Täällä joku poliitikko saa natsileiman, niin se on sillä selvästi. Sitä ei enää sitten pääse kyllä ehdokkaaksi, eikä tai opettaja tai joku muu opettaja, joka laulattaa vaikka 2 ensimmäistä säkeistöä Saksan kansallislaulusta, jotka oli näitä natsahtavia natsiaikanakin laulettajia, niin kyllä hän on kohta entinen opettaja tai tuomari. Onko tullut kysymyksiä? Nyt on mahdollisuus kysymyksiä ja kommentteja. No mä voisin kysästä täältä. Ole hyvä, Timo. Tässä oli kuun alussa kirjoittelu Ilta-Sanomissa muun muassa siitä, kuinka yllättävästi Itä-Saksassa on venäjämielisyyttä ilmassa, niin miten Saksassa yleisesti ajatellaan Venäjästä tällä hetkellä Ukrainan kriisin jatkuessa? Hyvä kysymys. Täällähän tämä Ukrainan sota ja Ukrainan kriisi ei ollenkaan niin kovin paljon esillä kuin Suomessa. Täällä, jos vaikka vertaa sitä, että mitä julkisessa mediassa käsitellään, niin täällä ei istu upseerit eikä tutkivat tohtorit niin kuin Aamustudiossa kertomassa ja käymässä läpi yön tapahtumia. Täällä niin kuin Ukrainan sotaan ja koko Ukraina ja Venäjään suhtaudutaan niin kuin paljon niin kuin maltillisemmin koko hommaa. Ja sillä tavalla, että esimerkiksi Venäjä, joka oli aikoinaan jo Neuvostoliitto, mutta sitten Venäjä oli tämmöinen energiantoimittaja, hyvä kumppani Merkelhän ja hänen edeltäjänsä Schröder on edelleenkin tämän venäläisen kaasuyhtiön hallintoneuvoston puheenjohtaja tai hallintoneuvostossa jäsenenä, ja siksi täällä epämiellyttävä henkilö, niin ei täällä sillä tavalla Venäjään suhtauduta hirveän paljon kielteisesti, koska myöskään Ukrainan sotaan ei suhtauduta sillä tavalla. Tietenkin täällä on niin kuin suurin osa kannattaa, että Saksa tukee mielipidetutkimusten mukaan ukrainalaisten tukemista tässä, kun ne käytetään, puolustautuu Venäjän hyökkäyssodalta. Saksahan on sijoittanut yli 50 miljardia euroa sekä aseina ja muuna apuna. Täällä oli yli 1 miljoona ukrainalaista sotapakolaista Saksassa, jotka ei ole pakolaisen statuksella, vaan he pääsevät suoraan samoille eduille, kun on saksalainen pitkäaikaistyötön, niin kaikki ne etuineen, he eivät ole sillä tavalla pakolaisia. Mutta yli 1 miljoona tämmöistä ihmistä täällä on. Ja semmoinen mieliala on se, että niin selkeästi on niin kuin voittamassa, että tämä Ukrainan sota, siihen on löydettävä aselepo ja joku ratkaisu mahdollisimman pian. Että samanlaista niin kuin semmoista niin kuin suoranaista uhkaa Venäjän taholta ei voita Saksassa keskustelussa eikä yleisessä mediassa, kun näitä aiheita käsitellään, kuin esimerkiksi Suomessa. Ja tähän liittyy myöskin tämä politiikka. Mainitsin jo tässä, että esimerkiksi tämä AfD-puolue ja sitten tämä uusi vasemmistopuolue, Saara Wagenknecht-puolue, niin siihen liittyy myöskin tämä Ukraina-suhde sillä tavalla, että molemmat vastustaa tätä Ukrainan jatkoaseistamista, mikä oli yksi syy niiden valtavaan menestykseen tuolla osavaltiovaaleissa ja voi olla myöskin vuoden kuluttua liittopäivävaaleissa. Ja samaan tapaan myöskin molemmat vastustaa amerikkalaisten ohjusten sijoittamista Saksan maaperälle, joka sekin liittyy tietenkin Venäjään ja sitä kautta, mutkan kautta myöskin Ukrainan sotaan. Että täällä ollaan paljon miedompia ja leudompia Ukrainan suhteen kuin konsanaan Suomessa, ja semmoista niin kuin tiukkaa keskustelua ei oikeasti käydä noin laajassa mitassa. Hyvä kysymys. Sitten seuraavia kysymyksiä ja kommentteja vielä ehditään ottaa. Tuleeko kommenttia ja kysymystä? Voisin kysyä itse sitten tähän välisenä aikana, jos vielä joku empii, että miten tämmöinen kollektiivinen syyllisyys, miten nuoret sen kokee? Käsittelet se tässä kirjassa kyllä, mutta tässä ajattelin kysyä, että miten tämä nuorempi sukupolvi kokee tämän historian painolasti Saksassa? Joo, hyvä kysymys. Tätäkin voi tarkastella niin kuin myöskin näiden käytyjen osavaltiovaalien perusteella, koska nyt esimerkiksi Brandenburgissa viime sunnuntaina nyt aina selvitetään, että kuka on mitäkin äänestänyt ja millä perusteilla. Niin, ja esimerkiksi just tämä AfD, hän ei kiistä AfD-puolue, joka oli siis voitukas kaikissa näissä osavaltiovaaleissa, ei tietenkään kiistä sitä, että niin kuin natsien hirmutekoja, siitähän ei ole kysymys, se ei ole mikään natsipuolue eikä se kiistä niitä millään muotoa, niin joka tapauksessa esimerkiksi tämä AfD-puolue sai Brandenburgissa niin kuin nuoret pääasiassa äänesti. Että AfD oli nuorten puolue,
ja demarit oli vanhojen puolue. Että alle 24-vuotiaista niin kuin hyvin huomattava osa äänesti AFD-puoluetta, ja sitten taas demarit sai niin kuin enimmäkseen ääniä näiltä yli 60-vuotiailta, ja että se niin kertoo siitä, ja näin on näissä kaikissa osavaltiovaaleissa. Nuoret suhtautuu nyt tutkimusten mukaan tähän tämmöiseen, niin on ihan selvästi täällä havaittavissa eri tutkimusten mukaan holokausti, Auschwitz-väsymystä, että koulussa puhutaan paljon näistä asioista, ja monet nuoret niin kuin sanoivat, että eikö Saksan historiasta löydy ihan jotain muutakin niin kuin vuosisatojen aikana, kun aina tämä sama juttu, että tämä niin kuin se alkaa ihmisiä kyllästyttää, vaikka se on tärkeää, mutta se alkaa kyllästyttää, ja siihen liittyy vielä tietenkin tämä, että sisäasiainministeriön alaisuudessa on poliittisen kasvatuksen keskusvirasto sisäministeriön alaisuudessa, jolla yhteensä lasketaan osavaltiot mukaan tuhansia työntekijöitä, joiden tehtävänä on nimenomaan edelleenkin samaan tapaan kuin toisen maailmansodan ja hävityn sodan jälkeen tehtävänä oli demokratisoida natsisaksalaisia, niin kuin tuoda demokratiaa niiden ajatusmaailmaan. Sama virasto on edelleenkin täällä toiminnassa, ja se tietenkin tuottaa oppimateriaalia, valvoo sitä erilaisia tilaisuuksia, konsertteja, rahoittaa kansalaistoimintaa, missä nimenomaan niin kuin pidetään yllä tätä vanhaa niin kuin tätä historiallista vastuuta tai kollektiivista syyllisyyttä. Ja siihen nyt näyttää siltä, että niin kuin mitä uusia nuorempia polvia tulee, että niitä alkaa tulla niin kuin jollakin tavalla niin kuin mitta täyteen. Ymmärretään kyllä, mistä on kysymys, mutta ei haluttaisi, että jotain muutakin olisi pikkusen semmoista kansallistunnetta, tervettä kansallistunnetta ja siitä, että voi olla ylpeä saksalainen. Täällähän on myöskin se vanha klassinen kysymys, että rakastaako isänmaataan. Täällähän, jos kysyy sen poliitikolta, niin menee täysin niin kuin ämille, että Herran Jumala isänmaata. Eihän sitä voi rakastaa. Että täällä yksikin presidentti edelleen sanoi, että minä rakastan vain vaimoani, mutta en mitään isänmaata voi rakastaa. Että joka täällä sanoo, että rakastan Saksaa, niin taitaa olla natsi. Että tällä tavalla se suurin piirtein menee vähän kärjistetysti. No niin, onko kysymyksiä vielä? Nyt on hyvä hetki kysyä. Halo, kuuluuko? Kuuluu, ole hyvä. No niin, sellainen kysymys kiinnostaisi, eli nyt kun puhutaan AfDn menestyksestä, niin mehän puhutaan silloin, nyt on puhuttu tästä itäisen Saksan osavaltioista, niin mikä niiden AfD ja tämän Sarah Wagenknechtin uuden puolueen tilanne ja kannatus on entisen Länsi-Saksan osassa? Mulla ei ainakaan mitään tietoa, että mikähän se on. Joo, toi Wagenknecht-puolue on tietenkin niin uutta, että se, kuuluuko sinne kuvakatos? Kuuluuko sinne? Halo? Halo? Kuuluu kyllä. Joo, mä ajattelin, että koko yhteys katosi. Joo, tuo Wagenknecht-puolue on tietenkin, sehän perustettiin vasta tämän vuoden alussa tämmöisenä ryhmänä ja erosi Linke-puolueesta omaksi ryhmäkseen. Liittopäivillä niillä on 10 edustajaa siellä. Mutta ne ei ole vielä ehtinyt tuonne länsipuolen vaaleihin osallistua, mutta AfDhän on mukana ja joka vaaleissa, missä ne on ollut mukana, niin ei nyt tietenkään ihan näin hurjiin prosenttilukuihin ole päässyt kuin täällä idässä. Mutta on ne kuitenkin päässyt ihan selkeästi niin kuin jo oksan päällä istumaan, että siinä on tämmöinen käynnissä, että AfD niin kuin kannatus on lisääntymässä myöskin länsipuolella. Tässä on ihan uusi, mä katson tässä on, sitten, jos liittopäivävaalit pidettäisiin ensi sunnuntaina, mulla on tässä, niin katsotaan, niin AfDn kannatus on tällä hetkellä koko Saksan liittovaltion tasolla, itä ja länsi yhdessä, tutkimuslaitoksesta riippuen 17-20%, joka on siis aika hurjan paljon, koska edellisvaaleissahan niiden liittopäivävaaleissahan oli vain 9, vai mitä se oli, 7%. Ja nyt se on 17-20%. Ja myöskin on otettu mukaan näihin, että jos vaalit olisi nyt ensi sunnuntaina liittopäivävaalit, niin tämän Sarah Wagenknecht-puolueen suosio on 7-10% siinä vaiheessa. SPD tipahtaisi kun lehmän häntä tässäkin tapauksessa noin 14%, kun se oli vielä liittopäivillä, oli johtava puolue, ja myöskin kristillisdemokraattien kannatus, se olisi sitä mukaan, että se olisi noin 31-35%, mitä se on nyt ollut noissa osavaltiovaaleissa. Ja AfDllä noin 17-20%, vihreiden kannatus laskisi noin 9%, mikä on vain pieni osa siitä, mitä ne oli viime liittopäivillä, että ei ihme, että vihreiden suhteen tapahtuu niin kuin kuohuntaa tällä hetkellä. Ja vasemmistopuolueen Linke putoisi nollille liittopäivävaaleissa, ja siinä FDP tietenkin
Se olisi kyllä kadonnut kansanperinne tässä maassa. Siis FDP, jolla on ollut valtavasti hyviä poliitikkoja, Kenslerit ja kaikki muut Saksassa, niin se on nyt täysin niin kuin humahtanut näiden vihreiden kelkkaa sillä seurauksella, että sitä ei kohta kukaan enää muista ja vie kukkia se haudalle, ehkä, jos sitäkään. Niin, onko vielä kysymyksiä? Jos ei ole, niin voisin kysyä vaikka viimeisen kysymyksen sitten. Tällaisen kuin, että tunnetaanko Suomessa Saksaa tällä hetkellä tarpeeksi? Että onko meillä Berliinissä tarpeeksi toimittajia ja tarpeeksi raportoijia kertomassa meille, mitä tapahtuu kuitenkin Euroopan niin kuin sillä tavalla keskeisessä maassa, Euroopan unionin kannalta keskeisessä maassa? Tapaan aika paljon suomalaisia, jotka tulee tänne Berliiniin ja Saksaan ja tämmöisiä ryhmiä erilaisissa yhteyksissä. Ja sitten kun kerron näistä asioista, mitä täällä Saksassa nyt näiden havaintojen ja tietojen perusteella tapahtuu, niin he ovat aina usein yllättyneet, että ei voi olla totta, ei voi olla totta, ei voi olla totta. Eihän me tiedetä Saksasta yhtään mitään. Ja tämä toistuu kerta toisensa jälkeen, niin aina yhä vaan. Ja eikä ole mikään ihme, silloin aikoinaan, kun tulin itse tänne Saksaan, siis 95 ja Berliiniin 2000-luvun alussa, ja olin silloin tein paljon Ylelle YM-ohjelmia, ja silloin täällä oli aina tapana, että suurlähettiläs kutsuu suomalaiset kirjeenvaihtajat aamukahville 2-3 kertaa vuodessa. Niin silloin istui vielä pöydän ympärillä semmoinen kymmenkunta suomalaista toimittajaa. Eri lehdillä oli täällä kirjeenvaihtaja, Ylelläkin oli ruotsinkielinen, suomenkielinen. Nythän Ylellä on vain Eurooppa-kirjeenvaihtaja, joka asuu kyllä Berliinissä, mutta hänen toimialueensa ei ole Saksa. Ja täällähän on kirjeenvaihtaja, Saksa-kirjeenvaihtaja on vaan Hesarilla, ja Maikkarilla on joku henkilö, josta ei paljon kyllä oikeasti mitään kuulu. Ja sitten Ylellä on tämä Berliinin kirjeenvaihtaja, joka tekee täältä juttuja. Että niin kuin loppujen lopuksi, ja itse teen näitä juttuja, että meitä on niin kuin ehkä 3, vielä 15-20 vuotta sitten oli kymmenkunta, nyt on 3, jotka raportoi täältä Saksasta. Ja tuntuu siltä, että monesti tämä suomalainen media, jota seuraan siltä osin kun on mahdollista, niin lainaa saksalaista päämediaa, valtamediaa, joka on hyvin tämmöinen niin kuin hallitusmyönteinen täällä, niin kuin kaikissa asioissa melkeinpä, ja hyvin ei-kriittinen siihen suhteen, mitä hallituksessa tapahtuu, niin monesti suomalainen media näyttää lainaavan aika suoraan tätä saksalaista mediaa, tai sitten uutistoimistoja, josta on sitten käännetty ehkä ensiksi englanniksi, koska harva suomalainen toimittaja toimituksessa istuva tai uutistoimituksessa istuva puhuu enää saksaa, ei pääse alkuperäislähteelle, vaan seurataan englanninkielistä uutisvälitystä uutistoimistojen kautta, kirjeenvaihtajia on vähän, ja usein keskitytään näihin isoihin juttuihin samassa hengessä kuin Saksan valtamedia ja päämedia kertoo, ja näin väittäisin kaiken sen kokemuksen perusteella, että suomalaisilla on tosi hatara käsitys, mitä Saksassa oikeasti mennään. Koska tämä liittyy vaikkapa lukuihin siitä, että kuinka paljon oikeistoradikaalit tai vasemmistoradikaalit tekee rikoksia tai tämmöisiä tekoja. Niitähän tilastoidaan hyvin tarkkaan, saksalaiset on tarkkoja tilastoimaan, tai antisemitismiä ja muuta. Niin esimerkiksi harvoin on kuullut kenenkään tai suomalaisen valtamedian niin kuin näistä asioista kertoessaan kertomaan esimerkiksi sitä, että täällä kaikki esimerkiksi hakaristin töherrykset ja kaikki tämmöiset niin kuin antisemitismiin viittaavat rikokset luokitellaan automaattisesti äärioikeista ja oikeistoradikaaleiksi rikoksiksi siihen asti, kunnes oikea tekijä on löytynyt. Että se vääristää, että saksalaiset itsekin myöntää ja on vaatinut oikaisua tähän, se vääristää tätä tilastointia esimerkiksi tämän suomalaisiakin kiinnostavan luvun kohdalla, mutta en ole huomannut, että yksikään suomalainen media koskaan kertoisi, mihin tämä tilastointi oikeasti perustuu. Ja sama koskee myöskin tähän AfD-puolueeseen liittyvää tämmöistä ennakkoluuloista tai mustamaalaamista tai sen natsiksi leimaamista. Ja niin kuin kerroin, täällä natsipuolueita ei voi olla, niiden elinikään puolitumisaika on 3 sekuntia. Että kaikki tämä kuvaa sitä, ja sanon vielä kerran toistain, että minusta Suomessa on todellinen puute siitä, joka suomalaisen median kautta seuraa Saksan asioita, on kyllä aika lailla hunningolla, näin väitän. Saanko sanoa kommentin? No, olkaa hyvä, jos se sallitaan vielä. Joo. Mä siis alleviivaan kaiken sen, minkä Pertti sanoi äsken, ja minä olen niin kiitollinen siitä, että mä löysin hänet Facebookista ja seuraan aina kun vaan mahdollista hänen artikkeleitaan. Minä olen asunut Saksassa kauan sitten, minun saksani on ruostunut. Minä en pystyisi enää lukemaan tämmöistä sanomalehti-saksaa. Ja hän laittaa sen artikkelin siihen ja lyhyen referaatin,
Ja kun mä luen sen referaatin, niin sen jälkeen mä pystyn sen niin kuin tietyllä tasolla lukemaan sen tekstin ja seuraamaan, mitä siellä Saksassa tapahtuu. Mä olisin muuten aivan pihalla. Mä kuvittelisin, että se on edelleen se sama Saksa, kun minä 80-luvulla olin siellä. Mutta on siinä paljon hyvääkin, mutta on se kyllä monessa suhteessa mennyt hieman eri suuntaankin. Kiitos Pertti. Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos Pertti. Nyt annettaisiin tässä vaiheessa Kiitos. aplodit, jos kaikilla olisi mikrofoni päällä. Ottakaa Pertin kirja, seuratkaa Perttiä Facebookissa, Pertti Rönkkö, havaintoja Saksanmaalta. Kiitos kaikille. Ja kiitos myöskin täältä. Kiitos Pertti ja jaksamista itsellesi.